Näin omituisesti suuri suomalainen yritys perusteli naisjohtajien puutetta vuonna 2000. Talouselämä on listannut suomalaisen yrityselämän vaikutusvaltaisimmat naiset jo 25 kertaa. Vuosien varrella naisten vastuiden kasvu on ollut huimaa. Päättäjänaiset-selvitys aloitetaan käymään läpi Helsingin pörssin ja muiden suurten suomalaisyhtiöiden naiset. Listalla painotetaan toimitusjohtajuutta, merkittävää liiketoimintavastuuta sekä hallitus- ja johtoryhmätehtäviä. Kolme naista on pysynyt päättäjänaiset listalla jo 20 vuoden ajan ja 2 heistä on työskennellyt Nokialla. Haastattelussa UPM:n henkilöstöjohtaja Riitta Savonlahti kertoo, miksi Nokia oli aikaansa edellä. Selvitimme myös, mitä aloja opiskelleet naiset nousevat huipputehtäviin. Tervetuloa lukemaan!